No morjesta vaan kaikille! Se on Ritari täällä, terve! Tänään meikä kertoo teille, että miten susta voi tulla YouTuben julkis. Meikä itse tietää tästä semmi paljon tästä aiheesta, sillä mulla on itsellä 250 tilaajaa tällä hetkellä. Se on enemmän mitä ihmisiä on lohjalla. Eli näillä seuraavilla vinkkeillä sustakin voi tulla YouTuben julkis. Jotta sinusta voi tulla kuuluisa YouTubessa, sinulla pitää olla YouTube-kanava. YouTube-kanavan luomisessa kannattaa ottaa huomioon nimeäminen kanavalle. Kanavan nimi kannattaa olla hauska. Hauska nimi kanavalle löytyy esimerkiksi googlettamalla hauskoja nimiä. Näin ihmiset luulevat, että sinä olet oikeasti hauska, vaikka oletkin täysin tylsä persoona. Käytä aurinkolaseja. Esimerkiksi Casey Neistat käyttää aurinkolaseja ja Casey Neistat tuli tunnetuksi kaikista suosituimpana vloggaajana. Minkähän takia? Ole oma itsesi. Ja vitu. Älä todellakaan ole niinku oma itsesi. Ketään ei kiinnosta katsoa sitä, kun sinä kerrot omasta elämästäsi jotain hevon vitun paskaa. Se on Jani täällä, moro. Niin, me käytiin tuossa Jarkon kanssa viime viikolla keilaamassa. Keilaaminen on mukavaa. Ole hauska. Tässä on vielä paras se, että sinun ei tarvitse edes olla hauska. Riittää se, että kerrot omasta mielestäsi hauskaa juttuja. Mikä on läskiä pyöree? Muumi Peikko. Myös yksi erittäin hyvä tapa suosiota on puhua aivan liian nopeasti. Sillä tavalla, että et oikein itsekään saa selvää. No se on Ritarilta, moro! Ei mitä kaikille kuuluu, tiedät varmaan, että mä kävin viime viikolla justiin, kävin tuolla, missä kävinkään, no en tiedä, mutta kuitenkin, joka tapauksessa... Erittäin hyvä tapa saada ihmiset tykkäämään sinusta on luoda uusia käyttäjiä YouTubeen ja kommentoida niillä omia videoita. Käyttäjänimeksi on hyvä laittaa esimerkiksi RitariFanGirl, RitariFunny, RitarionBest. Tämän jälkeen käyt kommentoimassa omiin videoihin jotakin vastaavaa, mitä näytän nyt. Jos näillä vinkkeillä et siltikään tule kuuluisaksi YouTubessa, niin sitten vika saattaa olla sinussa itsessäsi. Siinä vaiheessa suosittelen itse tutkiskelua tai vaikka joogaa. Onnea matka!